Moikka moi, Vipoppi tässä. Haluan puhua tänään hieman salasanan tallennusohjelmista. Nimittäin nykynetissä alkaa olemaan aivan mahdoton toimia niin, että käyttäisi samaa salasanaa joka paikassa, tai yrittäisi muistaa ulkoa kaikki salasanansa. Molemmat näistä ovat huonoja reseptejä tietoturvan kannalta. Kolmas vaihtoehto, mitä en myöskään suosittele, on sitä, että luot uniikkeja salasanoja tekemällä salasanan niin, että siinä on muutama vaihtuva palvelun mukaan, mikä on myöskin erittäin helppoa haavaita ja sitten hahmottaa. Täytyy muistaa, että jos yksi salasana vuotaa, sitä käytetään automaattisesti uudestaan eri palveluissa. Eli jos olen kirjautunut jollekin lässyn, lässyn foorumeille ja salasanani niin on Pekka1, seuraavalle foorumille mentäessä käyttäisin ehkäpä samaa salasanaa. Mutta jos tämä salasana vuotaa, niin hakkerit, jotka saavat ne salasanat käsiinsä, pystyvät käyttämään automaattityökaluja testatakseen, toimiiko käyttäjänimeni ja salasanani niin Pekka1 joihinkin muihin palveluihin. he eivät mene käsi ke yksi kerralla kokeilemassa eri salasanapalveluita, vaan he toimivat nimenomaan niin, että he automaattityökalulla testaavat, mihin kaikkiin palveluihin tämä salasana ja tämä käyttäjänimi täsmäävät. Tämän takia myöskin, kun näitä salasanalistoja alkaa olemaan enemmän ja enemmän, alamme näkemään lähitulevaisuudessa sitä, että niistä murretaan myös tämmöiset palvelukohtaiset salasanat. Eli jos sanotaan, että vaikkapa Facebook-salasana niin olisi Pekka1FB tai Pekka1Fase tai jotain tämän tapaista, pystytään sitä helposti päättelemään, että vastaava salasana Twitteriin tai Instagramiin olisi samalla kaavalla kirjoitettu. Ja tällaista pystytään sitten lähteä kokeilemaan myöskin. Eli tällainen salasana, jossa hieman muutamme, mutta muutamme sitä arvattavalla tavalla, ei myöskään ole turvallinen vaihtoehto. Ja tietysti nykyisellään alkaa olemaan tilejä niin paljon, että niiden kaikkien ulkoa muistaminenkaan ei käy. Mitä sitten eteen on tietysti salasanan hallintaohjelma. Selaimessa tallennetut salasanat eivät ole se paras idea, koska selaimet eivät välttämättä pidä hirvittävän hyvää huolta niistä, ja tietokoneelle päässyt haittaohjelma saattaa päästä näihin käsiksi. Joten erillinen hallintaohjelma on tietoturvan kannalta yksi parhaita vaihtoehtoja. Mutta mitä sitten hankkia? Yksi eniten suositelluista tapasi olla Last Pass, mutta sitä en voi hyvällä omalla tunnulla enää suositella. Äskettäin se nimittäin murrettiin ja salasana tai tiedostot saatiin sieltä varastettua. LastPass on mennyt kertomaan, että ei huolta, nämä salasanatiedostot ovat kryptattuja. Mutta ikävä kyllä, jos salasanatiedostot on saatu varastettua, voivat hyökkääjät käyttää niihin tällaista brute force tekniikkaa ja yksi murtaa ne auki. Siinä menee jokin aika kokeilla erilaisia salasanayhdistelmiä, mutta lopulta ne murtuvat, mikä tarkoittaa, että kaikki LastPass-käyttäjät ovat käytännössä menettäneet salasanojensa turvallisuuden. Ja mikäli yrityksellä, joka hallitsee salasanoja, on niin onneton tietoturva, että pelkän tämän pääsalasanan avulla voidaan päästä käsiksi tähän salasanan kantaan tuolla tavalla, ei sitä voida pitää suositeltavana. Varsinkin kun Last pass myös valehteli pitkään, tai jo valehteli on ehkä vahva sana, ainakin vääristeli totuutta, eikä suostunut kertomaan, millainen hyökkäys todella oli. Heillähän meni nimittäin pitkä aika siitä, kuin he olivat havainneet, että jotain lähti, siihen, että julkisesti myönnettiin, että joo, kyllä ne salasanatiedostot, joissa kaikki käyttäjien salasanat on, todella saatiin varastettua. LastPass on siis pysyvästi pois omalta listaltani. En pysty luottamaan yritykseen, joka on näin retuperällä tietoturvassa varsinkin, jos heillä on hallussaan jotain näin relevanttia informaatiota. Mitä sitten käyttää? On oikeastaan kaksi tuotetta, mitä itse pidän niinä yksinkertaisimpina vaihtoehtoina, mitkä ottaa. Mikäli etsit sellaista palvelua, missä sinun ei tarvitse luottaa pilviin, eli pilvipalveluihin, käytä Keepassia. Kipääs asentaa sovelluksen tietokoneellesi tai puhelimeen ja salasana tiedoston, johon voidaan tallentaa kaikki salasanasi. Tämä salasana tiedosto salataan ja se voidaan tallentaa minne itse haluat sen tallentaa. Se voidaan kierrättää pilvipalvelun kautta tietokoneelta toki toiselle, mikä saattaa hieman heikentää sen tietoturvaa, mutta jos päätät näin tehdä, pidä huoli siitä, että pilvipalvelu, minkä kautta sen siirrat, on hyvin turvattu. Joka tapauksessa LastPassissa salasanat tallennetaan salasanatiedostoon, joka on itselläsi hallussa, ja tämä salasana on kryptattu kaksinkertaisesti. Toinen vaihtoehto, jos haluatte tehdä jotain yksinkertaisempaa, on ottaa käyttöön Bitwarden. Bitwarden on tällä hetkellä mielestäni paras vaihtoehto, jos haluat simppelin vaihtoehdon, missä pilvessä nuo salasanat sitten säilyvät, eikä sinun tarvitse huolehtia salasanatiedoston ylläpitämisestä. Bitwardenin tietoturva on hyvää tasoa, ja organisaation hinnoittelu ei ole yhtä naurettavan korkea kuin mitä lastpassilla. Lisäksi palvelu on erittäin mukava ja simppeli käyttö. Näissä molemmissa on hyviä puolia. Se, että pystyt hallinnoimaan itse salasanaa luottamatta esimerkiksi pilveen, on ehdottomasti tuon keypassin parhaita toimintoja. Toisaalta siinä on hieman enemmän vaivaa ottaa se käyttöön ja virittää se toimimaan eri laitteellasi. Varsinkin kun esimerkiksi Android-puhelimeen tai muuhun älypuhelimeen asennettaessa KeyPassilla ei ole niin sanottua virallista sovellusta, vaan joudut luottamaan jonkun kolmannen osapuolen tekemään keypass-sovelluksen. Niitäkin tosi hyviä löytyy. Toisaalta taas Bitwardenissa joudut luottamaan pilvipalveluun, mikä toimii pilvessä. Vaikka organisaatio onkin tähän asti toiminut järkevästi, ei se tarkoita, että he toimisivat silleen ikuisesti. Joten jos haluat pitää kaikki langat omissa käsissäsi, kiipääs on parempi. Tosin Bitwarden on huomattavasti helpompi ottaa käyttöön, ja sen viralliset sovellukset eri laitteille toimivat aivan mahtavasti. Eli jos, mikäli etsit jotain, mikä vain toimii, sitten Bitwarden olisi paras vaihtoehto. Tässä kuitenkin muutama vinkki tänään salasana hallintaa. Voit ottaa toki käyttöön muitakin sovelluksia, tiedän muutaman muunkin hyvän, mutta mielestäni ne eivät tarjoa mitään radikaalisti erilaista. Bitwarden ja Kiipääs edustavat kahta sellaista simppeliä sovellusvaihtoehtoa, minkä kanssa pääset todennäköisesti helpoimmalla joko itse hostaamalla kaiken tai sitten pilvipalvelun kanssa. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Pidä mielessä, että salasana turvallisuus on tänä päivänä kiihtyvissä määrin tärkeää. Huijauksia ja huijaussivuja, missä salasanoja varastetaan, tulee varmasti jatkossakin enemmän, jolloin yksittäiset salasanat tulevat varmasti vuotamaan enemmänkin ja useammin, jos huijaukset tuosta paranevat. Jolloin jos käytät sitä samaa salasanaa joka paikassa, tulet varmasti olemaan katastrofaalisen tietomuuron uhrina enemmän tai myöhemmin. Salasana hallintaohjelma on tämänkin takia todella hyvä juttu, mikä ottaa käyttöön. Sellaisen avulla voit kuitenkin rakentaa uniikin salasanan joka ikiseen palveluun ja tällä tavalla pysyä paremmin turvassa. Mikäli tästä videosta oli hyötyä, muista käydä tilaamassa kanavani, sillä tavalla saat lisää digitaitovinkkejä suoraan omaan sosiaalisen mediaasi joka ikinen päivä. Kannattaa myös sitten muistaa tykätä tästä videosta, jokainen tykkäys ottaa kanavani kasvamaan ja olen niistä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitoksia kun katsoit tämän videon. Me voimme kiittää ja kuittaa.